Tervetuloa Ravitsemuspaino- ja kehourheilussa podcast-sarjan pariin. Tässä 3 jakson sarjassa keskustellaan suhteellisesta energiavajeesta urheilussa, hyvän painopuheen periaatteista sekä painon optimoinnista huippu-urheilussa. Hei, tervetuloa Ravitsemuspaino- ja kehourheilussa podcastin pariin. Olen Jaakko Mursu ja tänään meillä on aiheena REDS eli Relative Energy Deficiency in Sports. Ja suomeksihan tämä on suhteellinen energiavaje urheilussa. Ja meillä on panelisteja täällä ja oikeastaan voitaisiin aloittaa siitä, että jos panelistit esittelee itsensä. Minä olen Mursu Jaakko, pitkän linjan ravitsemustieteilijä, nyt ehkä viimeiset 10 vuotta toiminut pitkälti urheilun parissa ja urheilijoiden parissa, koulutusta ja tutkimusta ja käytännön työtä. Mutta lähdetäänkö sieltä vaikka Mira esittelee seuraavana? Yes, eli Kaikkosen Mira on ja liikuntalääketieteen erikoislääkäri. Ja urheilulääkärin hommia teen täällä Jyväskylässä Urheiluakatemiassa ja sitten tuossa Urheilumehiläisen puolella. Ja useampien maajoukkueiden lääkärinä olen tässä vuosien mittaan toiminut myöskin ja naisurheilun parissa erityisesti sitten myös tutkimustöitä tehnyt ja tämän aiheen tiimoilta. Ja Laura. Huomenta vaan, kiitos kutsusta tänne puhumaan. Mun nimi on Manneri Laura ja mä oon urheiluravitsemuksen asiantuntija Pääkaupunkiseudun Urheiluakatemia Urheasta, Olympiavalmennuskeskus Helsingistä ja sitten myöskin Suomen olympiakomiteassa toimin urheiluravitsemuksen vastaavana asiantuntijana ja niin kuin Mirakin, niin monessa maajoukkueessa mukana sitten tiimissä auttamassa urheilijoita ja valmentajia. Ollut jo reilu 10 vuotta. Hienoa, kiva, että olette täällä keskustelemassa ja aiheena tänään on REDS eli suhteellinen energiavaje urheilussa. Niin voitaisiin oikeastaan lähteä liikkeelle ihan siitä, että avataan vähän, että mitä tällä REDSillä tarkoitetaan ja kumpi ottaa koppia tästä? No, REDS itsessäänhän on tämmöinen niin kuin oireyhtymä, eli syndrooma tavallaan, eli tämmöinen kokooma erilaisia oireita, joilla on yhteinen taustanimittäjä. Ja tässä sitten käydään läpi, että mitä erilaisia ongelmia tähän suhteelliseen energiavajeeseen niin kuin sisältyy kaiken kaikkinensa, mutta oleellista siellä on se yhteinen taustanimittäjä ja se on tämä energiavaje tai riittämätön energian saanti ja sitä tässä käydään läpi, että mitä kaikkea se riittämätön energiansaanti voi sitten urheilijan elämässä aiheuttaa. Hyvä. No aika usein samassa asiayhteydessä puhutaan LEAsta, Low Energy Availability, ja sitten naisurheilijaoireyhtymästä, niin miten nämä liittyy tähän REDSiin? Onko ne niin kuin sama asia vai jotain muuta? Vaikka sitä Lauralle. Joo, Low Energy Availability nimensä mukaisesti tarkoittaa matalaa energian saatavuutta, eli tilannetta, jossa energiaa saadaan riittämätön määrä tarpeeseen nähden siitä ruokavaliosta, ja usein se voi pitää sisällään sitä kohonnutta energian kulutusta urheilun myötä, liian niukkaa energiansaantia ravitsemuksesta tai molempia. Naisurheilijaoireyhtymästä sitten kun puhutaan, niin enemmän mennään sinne oireiden puolelle, mitä tämä tila voi aiheuttaa nimenomaan naisurheilijoille, ja Mira voi sitä ehkä avata vähän tarkemmin. Tämä naisurheilijan oireyhtymä, puhuttiin tämmöistä niin kuin Female Athlete Triadista tuolta 80-luvulla ensimmäisen kerran tavallaan tunnistettiin naisurheilijoilla tämmöistä yhteyttä sen mukana, että jos oli kuukautishäiriöitä ja osteoporoosia ja syömishäiriökäyttäytymistä, niin tavallaan näitä kasaantui samoille urheilijoille ja siellä taustalla oli sitten tämmöinen riittämätön energiansaanti ja tosiaan tämä naisurheilijaoireyhtymä oli tavallaan se, mistä sitten niin kuin pitkään puhuttiin ja mikä tunnistettiin, mutta että nyt tässä sanotaan viimeisen vuosikymmenen aikana on sitten niin kuin tunnistettu, että tämä on paljon laajempi kokonaisuus kuin pelkästään, että tämä koskisi naisia, tämä koskee myöskin miehiä ja sitten, että tämä ei pelkästään liity siihen luuston terveyteen, kuukautishäiriöihin ja syömishäiriöihin, vaan tämä koskee paljon laajemmasti sekä terveyteen liittyviä asioita että suorituskykyyn liittyviä asioita ja myöskin sitten se, että ei vaadita tällaista niin kuin
kliinistä syömishäiriötä, jotta nämä asiat ilmenee, vaan se energian saanti voi olla riittämätöntä myös ilman niin kuin syömishäiriökäyttäytymistä. Eli tavallaan niin kuin ilmiö on suppeammassa mittakaavassa tunnistettu jo pitkän aikaa, mutta vasta nyt niin kuin tässä viime vuosina on sitten niin kuin tunnistettu, että kuinka laaja ilmiö tässä onkaan sitten kyseessä. Ja oleellista just se, että ei puhuta vain naisurheilijoista, vaikka naisurheilijat korostuu tavallaan silloin, kun puhutaan tästä asiasta, että tämähän on niin kuin hyvin poikkeavaa urheilutieteissä, liikuntatieteissä, koska niin kuin valtaosassa tutkimusaiheita on niin kuin nimenomaan tutkittu miehiä ja vaikutusta miehillä, mutta sitten RETSin yhteydessä niin valtaosa tutkimuksista on koskenut naisurheilijoita. Juuri näin. Käydään kohta niitä vaikutuksia läpi, mutta ennen kuin mennään niihin, niin kuunnellaan tuossa jalkapalloilija Marius Söderback kuvaa vähän sitä, että miten hän on havainnut, että miten jos syö vaikka liian vähän, ja ilmeisesti silloin kyseessä voi olla vaikka päivätasolla niin suhteellinen energiavaje, että miten se sitten voi ilmetä siinä pelisuorituksessa tai treenissä. Mä sanoisin, että se, että jos on syönyt heikosti, niin se vaikuttaa ihan täysin kaikkeen. Että se on heti myös niin kuin pään sisällä, se vaikuttaa siihen fiilikseen, millainen fiilis sulla on heti aamusta. Ja sitten myös kun mennään kentälle, mennään tekemään, niin se on tosi vaikea myös keskittyä siinä kohtaa, jos sulla on semmoinen nälän tuntemus koko ajan. Ja sitten on, just kun puhun siitä, että niin kuin se fiilis on semmoinen, että nyt ei jaksa ja nyt ei ehkä niin kuin, ei jaksa ja ei viitti ja ei kiinnosta, niin se ei anna sulle enää siinä kohtaa mitään. Et sen ehkä huomaa eniten, tai ehkä helpoiten sen, että semmoinen kiinnostus ja keskittyminen tippuu saman tien pois, jos on niin kuin syönyt heikosti. Niin. Kuulostaako tutulta? Voisiko tämä jotenkin olla semmoinen tiivistelmä sitä, että miten se vaikka liian vähäinen syöminen, suhteellinen energiavaje voi heijastua siihen päivittäiseen arkeen? Joo, ehdottomasti. Ja Marius tuolla kyllä aika montakin tekijää jo nosti esille. Keskittymisen, jopa motivaation, kiinnostuksen, mutta sitten ihan sen fyysisen jaksamisen. Nämä on vain esimerkkejä siitä, mitä matala energian saatavuus voi aiheuttaa. Ja usein kun ajatellaan tämmöisiä haasteita, niin meillä ehkä tulee mieleen semmoinen viikkoja, kuukausia jatkuva ongelmallinen syöminen, mutta monesti jo yhden päivän aikana me voidaan tiettyjä vaikutuksia varsinkin siinä suorituskykypuolelle havaita. Ja siinä mielessä tämä on urheilijoille niin kuin kehittymisenkin kannalta hirveän merkityksellinen asia. Joo, tässä tuli tosi hyvin esiin se, että tosi oleellista on niin kuin ymmärtää se, että sillä energiavajeella on sekä voimakkuus että kesto. Eli tuossa mitä aiemmin sanoin näitä niin kuin tunnistettuja terveyshaittoja, niin kuin vaikka luun tiheyteen vaikutukset tai kuukautishäiriöihin, niin nehän ei kehity kenellekään yksittäisen päivän liian huonolla syömisellä. Mutta sitten just nämä Mariuksen kuvaamat vaikutukset siihen sen päivän suorituskykyyn, keskittymiskykyyn, kaikkeen tämmöiseen, niin ne taas niin kuin näkyy jo lyhyellä aikavälillä. Ja sen takia niin kuin, nämä lyhyen aikavälin vaikutukset on varmasti semmoisia, mihin on jo tosi tärkeää kiinnittää huomiota, ettei se pääse myöskään sit niin kuin pitkittymään, koska pidempikestoisella energiavajeella on sitten aina ne vaikutukset vakavammat ja niin kuin hitaammin ja hankalammin korjattavat kuin lyhytkestoisella vajeella. Eli tiivistetysti niin se näkyy siellä ihan niin kuin arjessa päivittäin, mutta sitten vakavampana pidempään jatkuessa, niin sitten vaikutukset voi olla vakavia. No kuinka hyvin, kun aiheutahan on tutkittu, siitä on myös keskusteltu viime vuosien aikana aika paljon, niin kuinka hyvin yleisesti ilmiö ja vaikkapa vaikutukset niin tunnetaan? No varmasti koko ajan paremmin ja asiasta niin kuin keskustellaan, mutta se, että se tunnistaminen on yllättävän haastavaa sen takia, että ne niin sanotusti vakavammat vaikutukset usein ilmenee aika pitkällä viiveellä ja ei välttämättä niin kuin huomata sitä yhteyttä sen
mahdollisesti aikaisemman energiavajeen ja sitten niiden myöhemmin ilmenevien terveyshaasteiden välillä. Ja sitten toisaalta, koska tämä on tämmöinen oireyhtymä, eli tavallaan tähän voi liittyä hyvin paljon erilaisia oireita, joilla ei nopealla vilkaisulla ole välttämättä niin kuin mitään yhteistä. Et jos me mietitään vaikka rasitusmurtumaa ja toistuvia infektioita tai hormonitoiminnan häiriöitä ja keskittymiskyvyn ongelmia, niin tavallaan jos ei asiasta ole riittävästi tietoisuutta ja sellaista kokonaiskuvaa luotuna, niin ei välttämättä osata tunnistaa sitä yhteistä nimittäjää näiden ongelmien taustalla, ja se usein viivästyttää sitä tunnistamista harmillisesti. Ja usein on vielä niinkin, että jälkikäteen tarkasteltuna ne merkit ehkä on ollut nähtävissä siellä jo pitkän aikaa, mutta ei olla osattu just näin niin kuin Mira kuvasi, niin yhdistää niitä millään tavalla ravitsemukseen. On voinut jopa tulla vammoja, just rasitusmurtumat on tyypillisiä pitkittyneessä energiavajeessa, mutta niitä ei ole osattu yhdistää siihen syömiskäyttäytymiseen tai kohonneeseen energian kulutukseen. Ja sitten ehkä semmoinen tärkeä asia, mikä on aina hyvä nostaa esille, niin on se, että harva näistä REDSin oireistoon kuuluvista merkeistä on millään tavalla spesifejä juuri ravitsemushaasteille. Eli ihan yhtä lailla huono uni tai psyykkinen kuormitus voi aiheuttaa tosi samantyyppisiä haasteita monissa kohdin, niin sen takia on myöskin tärkeää osata tunnistaa nämä merkit, että ne voi liittyä ravitsemukseen. Ja sitten ehkä vielä tulee siitä tunnistamisen haasteesta mieleen se niin kuin nostaa, että meillä riskissä on urheilijat, joiden lajissa paino näyttelee niin kuin omaa osaansa ja sitten jos paino laskee esimerkiksi energiavajeen vaikutuksesta, niin suorituskykyhän voi hetkellisesti parantua ja se tavallaan niin kuin vielä vaikeuttaa sitä tilannetta, eli periaatteessa niin kuin ajatellaan, että tämähän oli hyvä juttu, koska kulku on parempi, suorituskyky on parempi, mutta sitten ne haasteet näissä tapauksissa usein tulee sitten siellä kuukausien tai vuosien viiveellä ja on kyllä sitten nähtävissä, ikään kuin laitetaan aikajanalle sitten taaksepäin, että mistä ne ongelmat on oikeastaan alkanut, mutta siinä tilanteessa urheilija itse tai valmentaja ei välttämättä niin kuin osaa huomioida, että tässä ollaan niin kuin huonolla tiellä, jos suorituskyky paranee, mutta jos olisi riittävästi tietoisuutta näistä energiavajeen haitoista ja haasteista pitkällä aikavälillä, niin ehkä osattaisi niin kuin toimia paremmin. Eli tunnistaminen on haastavaa, jos pitäisi jotenkin tiivistää tai antaa vinkkiä ja työkaluja, keinoja siihen, että miten se voidaan käytännön vaikka urheiluympäristössä niin tunnistaa, niin minkälaiset teidän näkemykset on? Mihinkin pitäisi erityisesti kiinnittää huomiota? No jaksaminen ja palautuminen ihan siinä arjessa ja niissä harjoituksissa. Unen laatu, mielialat on tällaisia merkkejä, mitä on syytä jokaisella urheilijalla muutenkin siis tarkastella tietenkin kehittymisen kannalta. Ja mä usein tuon esille sitä, että urheilu, varsinkin huipulle tähtäävä tavoitteellinen urheilu, on kuormittavaa toisinaan ja siellä haetaankin niitä kuormituspiikkejä, mutta jos siitä kuormituksesta on jatkuvasti haastavaa palautua sen harjoitusohjelman mukaisella harjoitusten rytmittämisellä, riittävällä unellakin, niin siinä kohtaa on ehdottomasti tosi tärkeää suunnata katseita sinne ravitsemukseen. Ja miksei, jos tehdään urheilijalle esimerkiksi terveystarkastuksia, on joku kontakti terveydenhuoltoon vuosittain toivottavasti muutenkin, niin siellä katsotaan esimerkiksi labra-arvoista, onko raudat kunnossa, onko D-vitamiinit kunnossa, onko siellä mitään sellaisia viitteitä, että tässä asiassa voisi olla tarkastelemista. Ja sitten ehkä semmoisena niin kuin hyvänä tukitoimena joka tapauksessa, jos urheilee paljon, on se sitten tavoitteellista tai ei, niin aina silloin tällöin tarkistaa sitä ravitsemusta joko asiantuntijan tuella tai jollain muulla keinolla niin, että se on ainakin huomioitu siellä arjessa. Että siellä on ehkä muutamia semmoisia niin kuin näkökulmia tähän. Joo, hyviä nostoja. Niin Mira jatkaa tuosta ihan. Eli voisin niin sitä tavalla miettiä sitä palautumisen haastetta, niin se on toki osittain varmasti voidaan kokea subjektiivisesti, mutta voisiko se näkyä siinä niin kuin kehittymisessä, että kehittymistä ei tapahdu, jos palautuminen on haastavaa ja syöminen on liian vähäistä?
No toki näinkin, mutta just näin niin kuin Mira sanoi, että jossain tapauksissa, jos esimerkiksi painoa on lähdetty muokkaamaan, niin voidaan jopa hetkellisesti nähdä suorituskyvyn nousua, mikä sitten taas voi johtaa harhaan. Toki sekin on niin kuin, joskus tavoiteltava tilanne, kun lähdetään siellä huippu-urheilussa aikuisilla, terveillä yksilöillä mahdollisesti sit optimoimaankin sitä painoa jossain kohtaa, mutta se tulisi nimenomaan rajata ensinnäkin työskentelyn moniammatillisen tiimin kanssa, että sitä ei lähdetä omin päin tekemään. Mutta jos tämmöisiä havaitaan, että suorituskyky vaikka paraneekin, niin monesti, just niin kuin sanottua, niin se voi johtaa harhaan, että se ei ole niin yksiselitteistäkään. Sitä saatetaan jopa tarkoituksenmukaisesti hakea, mutta meillä pitää olla keinot sit sen tilanteen palauttamiseksi turvallisesti ja niin, että se energiavajeen, just tämä kesto ja voimakkuus ei muodostu liian suureksi. Vielä tuosta tunnistamisesta, niin meillähän ei mitään sellaisia niin kuin validoituja mittareita tai sen tyyppisiä työkaluja terveydenhuollossakaan RETSille ole, eikä RETS ole mikään diagnoosi, vaan se on tällainen niin kuin ilmiö, joka urheilulääketieteen parissa kyllä tunnistetaan, mutta meillä on näitä, puhutaan niin kuin RETSin merkeistä, joita voidaan katsoa, että onko siellä niin kuin tiettyjä fysiologisia muutoksia, jotka vois viitata tähän, mutta aina jos ollaan jo siinä vaiheessa, että niitä fysiologisia muutoksia on kehittynyt, niin yleensä se tilanne on jo jatkunut jonkin aikaa, eli tavallaan elimistö on niin kuin sopeutunut siihen matalaan energiavajeeseen ja sen myötä on kehittynyt muutoksia esimerkiksi verenpaineen säätelyssä, siellä hormonaalisessa tilanteessa, verenkuvassa ja niin edelleen. Ideaalimaailmassa me ei tavallaan niin kuin jouduttaisi siihen saakka. Eli tavallaan, kuten sanottua, niin parasta olisi se, että meillä olisi sellainen kulttuuri, että perheen, vanhempien, valmentajien toimesta tavallaan niin kuin kannustettaisiin ja tuotaisiin ilmi sitä, että kuinka tärkeää se, niin kuin se riittävä syöminen on sille urheilijalle sen kehittymisen, sen palautumisen kannalta, että se ei olisi mikään sellainen ikään kuin välttämätön paha, vaan että se on niin kuin oleellinen osa sitä valmentautumista ja sillä tavalla niin kuin siihen ennaltaehkäisypuoleen panostettaisiin, jotta ei päädyttäisi siihen, että näitä fysiologisia muutoksia kehittyy, koska kuten sanottua, niin niiden korjaaminen on sitten huomattava hankalaa. Kyllä. Eli diagnosointi on pitkälti kuitenkin semmoista poissulkuperusteista toimintaa, että poissuljetaan erilaiset vaihtoehdot ja sitten todennäköisesti jalostuu, että se ajatus voisi olla, että siellä taustalla syynä on sitten se liian vähäinen syöminen. Onko se nimenomaan se aina, tuossa aikaisemmin tuotiin keskustelua jo, me niin kuin pohjustettiin, että sen liian vähäinen syöminen on se juurisyy, niin onko näin? No se matala energian saatavuus voi johtua joko siitä, että syö liian vähän tai sitten tosiaan, että se kulutus on niin kuin hyvin suurta. Toki silloinkin se yhtälö ikään kuin rakentuu siitä, että jos kulutat hyvin paljon liikkumalla, niin sit pitää myös saada sitä energiaa syömällä hyvin paljon. Että toki se on niin kuin tavallaan se energian saannin riittämättömyys niin kuin aina siellä se juurisyy, mutta se, että miten se voi ikään kuin kehittyä, niin joko se, että liikuntaa lisätään ilman, että energian saantia lisätään samassa suhteessa, tai sitten, että liikunnan määrä pysyy samana, mutta energian saannista lähdetään nipistämään. Nämä on ehkä ne, miten se sitten se tilanne kehittyy, että siellä esimerkiksi niin kuin nuorella urheilijalla niin usein harjoitusmäärät lisääntyy rajusti, toisaalta myös murrosiän kasvun myötä energian tarve lisääntyy, niin tavallaan siellä on niin kuin kaksi tällaista niin kuin muuttujaa, jotka lisää sitä energian tarvetta, mutta ei välttämättä ymmärretä lisätä riittävän paljon sitten sitä energian saantia verrattuna aikaisempaan tilanteeseen. Toinen vaihtoehto on sitten se, että syystä tai toisesta urheilija rupeaa nipistää energian saannista. Usein taustalla saattaa olla, ajatellaan,
että aletaan syömään esimerkiksi terveellisemmin, aletaan jättää herkkuja pois tai tämän tyyppistä jotain ajatusta, joka vähentää sitä kokonaisenergian saantia ja sitä myötä sitten tilanne kehittyy. Nämä on ehkä ne mekanismit siellä yleisimmät. Niin, ja hyvä huomata se, että se ei ole aina tahallista. Ja ihan vaikka huippu-urheilijoillakin tulee tilanteita, jossa esimerkiksi harjoituskausi vaihtuu, minkä myötä just tämä harjoittelun kuormittavuus muuttuu tai kuormitus ja sitä kautta energian kulutus muuttuu ja on syytä aina palata niihin ravitsemusasioihin siinä kohtaa, jos joku näistä muuttujista jollain tavalla siellä elää ja myös esimerkiksi elämäntilanteen muutokset voi olla tällaisia, että se ei useinkaan ole tai ei aina ole urheilijan oma valinta syödä vähemmän tai kuluttaa enemmän, vaan siellä tapahtuu ihan sellaista luontaista muuttumista, vaikka et muuttaa toiselle paikkakunnalle tai asuukin kämppiksen kanssa yhtäkkiä, joka laittaakin erilaista ruokaa kuin aikaisemmin. Että siellä on hyvin moninaisia tekijöitä ja usein siellä ei olekaan taustalla mikään yksiselitteinen syy. Toki juurisyy on se riittämätön energiansaanti tilanteeseen nähden, mutta mikä siihen johtaa, niin siellä voi olla tosi monenlaisia tekijöitä taustalla. Ja usein ehkä niin kuin liiankin usein ajatellaan, että tämä liittyy vain sitten tämmöisiin niin kuin syömishäiriöihin. Toki meidän täytyy myös niin kuin tunnistaa syömishäiriöt siellä taustalla, mutta silloin puhutaan taas vähän eri asiasta. Et silloin kun on kliininen syömishäiriö, eli jos puhutaan anoreksiasta, bulimiasta, jostain vastaavasta tällaisesta ihan niin kuin diagnoosikriteerit täyttävästä syömishäiriötilanteesta, niin ilmiönähän se on niin kuin samankaltainen, johtaa hyvin samanlaisiin tilanteisiin, mutta kuten puhuttiin, niin se energian vajeen määrä on silloin niin kuin usein merkittävästi suurempi, koska syödään hyvin, hyvin niukasti ja saatetaan lisätä sit liikkumalla sitä kulutusta, jolloin ikään kuin nopeammin kehittyy merkittävästi vakavampia terveysongelmia. Silloin kun puhutaan syömishäiriöstä, niin myös niin kuin se tunnistaminen ja hoito vaatii niin kuin ihan eri tavalla nopeaa reagointia ja sitten asianmukaista hoitoa, mutta tosiaan se, että tämä ei missään nimessä ole pelkästään syömishäiriöihin liittyvä asia, vaan se, että syystä tai toisesta tavallaan se syöminen voi jäädä myös ikään kuin tietämättä ja vahingossa liian niukaksi. Sitten toisaalta urheilun kohdalla ja myös muuten yhteiskunnassa puhutaan sitten tämmöisestä niin kuin häiriintyneestä syömiskäyttäytymisestä. Eli tavallaan ei täytä mitään tämmöisen niin kuin diagnoosikriteereitä syömishäiriön kohdalla, mutta se suhtautuminen siihen omaan syömiseen ei olekaan ihan kunnossa. Ja tämmöisiä tapauksia itsellä tulee aika paljon vastaan. Eli tavallaan urheilija saattaa kokea, että ei mulla ole mitään ongelmaa mun syömisen kanssa, mutta sitten jos huomataankin, että esimerkiksi tämmöinen niin kuin RETS-tyyppinen tilanne on kehittynyt ja sitten otetaan ravitsemuspuolen asiantuntijaa mukaan siihen tiimiin ja lähdetään suunnittelemaan energiamäärien nostamista, niin sepä ei sitten olekaan niin helppoa. Eli tavallaan se urheilija on pystynyt syömään ihan sujuvasti sen, kun hän itse voi päättää, että minkä verran hän syö, mutta sitten kun ikään kuin pitäisikin alkaa syömään enemmän, niin se ei olekaan syystä tai toisesta niin helppoa lisätä sitä energiansaantia. Ja silloin kun siellä on mukana tämmöinen häiriintynyt syömiskäyttäytyminen, niin sitten taas niin kuin se hoito vaatii vähän niin kuin erityyppistä otetta, koska sen tavallaan hoidon taustalla kuitenkin sitten on tavoitteena lisätä sitä energiansaantia. Ja jos se sujuu niin, että annetaan vain ohjeet, että syöt näin paljon, niin silloin se sujuu usein jouhevammin, mutta sitten jos ei se onnistukaan, niin sitten usein tarvitaan paljon pidempiaikaista ja myös niin kuin psyykkisen puolen tukea siihen hoitoon. Voi olla taustalla tämmöistä, niin kuin Mira kuvaili, niin syömiskäyttäytymisen haastetta, häiriintynyttä syömiskäyttäytymistä, erilaisia ruokasuhteen ongelmia, kehonkuvan haasteita ja just ehkä näin, että tavallaan se
tieto ehkä siellä, tai tietoa pystytään antamaan ja edukoimaan, mutta se käytännön toiminta on haastavaa, se syömismäärän lisääminen, ja siellä tulee monesti vähän niin kuin jopa epäusko siitä, että näinkö paljon mun todella pitäisi syödä, jotta nämä ongelmat vältettäisiin. Ja sitten toisaalta ehkä tähän liittyen tai tästä aasinsiltana, niin tavallaan palaan siihen tahattomaan syömisen tai tahattoman liian niukkaan syömiseen siinä, että monille tulee yllätyksenä se, kuinka paljon pitäisi syödä, jotta se energiavaje vältetään. Tämä on myös yksi tosi tärkeä näkökulma tämän asian tunnistamiseen, ennaltaehkäisyyn ja hoitoonkin, että annetaan tietoa siitä, kuinka paljon eri ruoka-aineet ja nyt ehkä urheilijoiden tapauksessa erityisesti eri hiilihydraatin lähteet sisältää niitä ravintoaineita ja energiaa, jotta sitten urheilijalle voi muodostua se käsitys siitä, että mikä on se riittävä määrä ruokaa, koska se on usein myös vääristynyt, vaikka tähän tilanteeseen ei liittyiskään minkäänlaisia kehonkuvan tai ruokasuhteen haasteita. Tärkeää on myös ymmärtää se, että aika monella on sellainen käsitys, että jos syön liian vähän, niin laihdun. Niin tavallaan näin ei useinkaan näissä tapauksissa ole. Eli paino on hyvin huono niin kuin seurannan mittari. Eli se energiavaje on usein kuitenkin sen verran vähäinen, että paino ei laske, vaan elimistö säästää muista fysiologisista toiminnoista ennen kuin se alkaa ikään kuin, painon kautta sitä energiavajetta kompensoimaan. Ja se myös johtaa usein sitten harhaan. Että siinä mielessä painon lasku urheilijalla on niin kuin minusta aina semmoinen hälytysmerkki, että jos paino laskee, niin siihen kannattaa aina reagoida. Että se erityisesti jos se tapahtuu niin kuin ilman tämmöistä niin kuin suunnitelmallista prosessia, vaan se, että jos vaikka valmentaja tai vanhemmat huomaa, että nuoren urheilijan tai niin kuin vanhemmankin urheilijan paino on laskenut, niin siihen kannattaa kyllä aina reagoida ja tsekata, onko se aiheuttanut minkälaisia fysiologisia muutoksia ja kuinka pitkään se energiavaje on jatkunut. Että yleensä aina siinä vaiheessa, jos paino laskee, niin on tapahtunut myös näitä muita fysiologisia terveyteen vaikuttavia muutoksia. No, hyvin mielenkiintoinen nosto, että tavallaan monesti ehkä ajatellaan, että se paino on jotenkin niin kuin herkkä, että jos paino pysyy samana, niin silloin oletus on, että kaikki on hyvin, mutta näin ei siis välttämättä ole, vaan elimistö sopeutuu siihen, että jos syödään jatkuvasti vähän vähemmän, niin paino ei olekaan se, joka reagoi, vaan elimistö reagoi monella muulla tavalla. Ja Laura ja Mira molemmat toi hyvin esille sitä, että taustalla voi olla monia erilaisia tekijöitä ja varmaan on tärkeää selvittää sitä, että mikä on kyseessä. No jos mietitään vähän sitä, että kun aihetta tutkitaan, niin varmaan se tarkoittaa sitä, että ilmiö on kuitenkin aika yleinen. Osaatteko arvioida, että kuinka yleinen ja onko se jotenkin, koskettaako tämä vain Suomea tai suomalaisia vai onko se yleinen urheilijoilla muualla maailmassa? Tämä on hyvin yleinen ongelma valitettavasti. Mulla ei ole ehkä tarkkoja lukuja heittää, kerron Mira myöhemmin, jos sulla on, mutta haastehan tässä on se, että niin kuin Mirakin sanoi, tämä ei ole mikään diagnoosi, tämä on oireyhtymä ja tämä voi olla hyvin moninainen. Tämän voimakkuus voi samallakin urheilijalla eri vaiheissa vaihdella, eli se voi välillä ikään kuin korjaantua vähän itsessään, jos esimerkiksi harjoituskausi vaihtuu ja harjoittelun määrä vähenee tai harjoittelun intensiteetti kevenee tai syömiskäyttäytyminen jostain syystä muuttuu ja sitten ne ongelmat voi palata jossain kohtaa, että tämä ei ole myöskään mikään staattinen tila. Tämä voi muuttua ja tämän voimakkuus ja kesto voi vaihdella. Eli siinä mielessä niin kuin mututuntumalla sanoisin itse, että on hyvinkin yleinen. Onhan tätä toki tutkittu paljon, ei pelkästään Suomessa. Tämä on ihan globaalisti tunnistettu haaste urheilussa. Tutkimusten perusteella niin kuin RETSiä tai RETSiin liittyviä oireita on noin 20–60% naisurheilijoista, eli ei todellakaan ole mikään marginaalinen ilmiö. Miehiä on tutkittu merkittävän paljon vähemmän, eli sitä ei sillä tavalla ole tarkkaa tietoa, että kuinka yleistä miesurheilijoilla, mutta varmasti myöskin niin kuin miesurheilijoita tämä asia koskettaa. Mutta että jos puhutaan, että jopa 60% naisurheilijoista on niin kuin RETSiin liittyviä haasteita, niin sehän on ihan niin kuin valtaosa meidän naisurheilijoista. Ja niin kuin Laura sanoi, niin niin kuin ei missään nimessä niin kuin vaan Suomessa esiintyvä ilmiö, vaan
ihan kaikkialla tunnistettu ja eri maissa on vähän erilaisia toimintatapoja. Toisaalla on jo niin kuin, ikään kuin paljon pidemmälle vietyjä esimerkiksi tämmöisiä ihan lajiliittotasoisia toimintatapoja pyrkiä tunnistamaan ne riskit mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, koska me tiedetään, että jos näitä REDSiin liittyviä haasteita siellä urheilijan uran kehitysvaiheissa on, niin se eteneminen sitten sinne arvokisatasolle ja sinne huippuvaiheeseen niin on paljon huonompi se tavallaan se mahdollisuus tehdä sitten se huippuvaiheen ura sillä potentiaalilla, mitä sillä kyseisellä yksilöllä voisi olla. Ja sen takia tavallaan niin kun se tunnistaminen siellä varhaisessa vaiheessa olisi oleellista. No miksei niitä ole kaikkialla käytössä, niin on juurikin tämä, että ei meillä ole mitään yhtä, mikä toimii aina. Ei haluta myöskään niin kuin ylireagoida, medikalisoida asioita, jotka kuuluu normaaliin huippu-urheiluun. Ja sillä tavalla niin kuin koko ajan liikutaan tavallaan semmoisessa niin kuin rajapinnassa, mikä on normaalia, mikä on sitten niin kuin ongelmallista. Sen takia koko ajan tutkimusta tehdään ja ihan valtaosa REDSiin liittyvästä tutkimuksesta on ihan tästä viimeiseltä alle 10 vuodelta, jopa 5 vuodelta, että koko ajan tutkimuksen määrä on kiihtynyt ja tietoa saadaan koko ajan enemmän. Niin ja muissa maissa, niin kuin Mira viittasi, niin tämä ohjaa siis ihan jopa sitä, että voidaanko urheilija ottaa valmennuskeskusurheilijaksi vai ohjataanko hänet tietynlaisiin tukitoimenpiteisiin terveydenhuollon pariin hoitamaan tätä ongelmaa. Eli tämä ohjaa vahvasti myös tämän tyyppistä päätöksentekoa muualla ja Suomessa me ei ole niin tämän tyyppiseen toimintaan lähetty. On spekuloitu pitäisikö, mutta toki tämä rajanveto siinä, että missä kohtaa urheilija on niin vahvasti siellä REDS-oireyhtymän puolella, että se varmasti aiheuttaa niin kuin pysyviä terveysongelmia tai varmasti estää menestyksekkään uran jatkossa, niin se rajanveto on hirvittävän vaikeaa. Ja kuten sanottu, niin tämä ei ole mikään staattinen tila, voi myös itsestään korjautua. Joskus energiavaje on myös tarkoituksella aiheutettu lyhytaikaisesti, kontrolloidusti, jotenka nämä on vähän tällaisia haastavia niin kuin kategorisointeja, mitä tehdään, mutta toki siihen pyritään ja näitä työkaluja kehitetään koko ajan. Et nyt viime vuonna julkaistiin tämä IOC:n kansainvälisen olympiakomitean uusi REDS-konsensus, jossa esiteltiin uusi REDS-CAT, eli tämmöinen ikään kuin seulontatyökalu siihen, että voidaan lähteä arvioimaan urheilijan energiavajeen tilaa tai sitä REDS-oireyhtymän esiintyvyyttä. Ja siinä on tällainen neliportainen asteikko, jossa pyritään kuvaamaan sitä, että missä kohtaa urheilija on menossa, mutta sekään ei ole aukoton tosissaan. Eli emme voi tällaista yhtä menetelmää siihen niin kuin nimetä, joka mahdollistaisi tarkan diagnosoinnin tai määritelmän siitä, että missä tilanteessa urheilija on, vaan se perustuu tämmöiseen niin kuin moniammatilliseen ja myös pitkäjänteiseen työhön urheilijan ravitsemuksesta, kehityksestä, harjoittelusta, psyykkisestä voinnista. Eli pitää arvioida aika monipuolisesti sitä urheilijaa. Ja näissä tunnistustyökaluissa ongelmaksi muodostuu se, että se energiavajeen vaikutus yksilöille on hyvin erilainen. Toiset yksilöt sietää energiavajetta merkittävästi paremmin kuin toiset. Ja semmoinen niin kuin tavallaan yleistetty fakta, mitä pystytään sanoa, on se, että mitä nuorempi urheilija on kyseessä, niin sitä herkempi on näille energiavajeen vaikutuksille. Eli erityisesti siellä niin kuin murrosiässä ja niin kuin alle 20-sillä urheilijoilla meidän täytyisi olla niin kuin hyvin herkkiä näille muutoksille tai jos tulee epäilyä siitä energiavajeesta, että ei pääsisi kehittymään näitä haasteita. Mutta näissä tunnistustyökaluissa niin meillä on, ne on fysiologisia mittareita, mitä me mitataan, painoindeksiä, verenpainetta, tämän tyyppisiä. Jos me katsotaan vaikka rasvaprosenttia, niin meillä on urheilijoita, jotka näin niin kuin terveydellisessä mielessä heidän elimistönsä toimii ihan normaalisti hyvin matalalla rasvaprosentilla ilman, että se aiheuttaa mitään terveydellisiä ongelmia. Kuukautiskierto pyörii normaalisti, luuntiheys on normaali, ei tule mitään
sydänverenkiertopuolen ongelmia, mutta sitten meillä on paljon urheilijoita, joilla kun rasvaprosentti laskee vähänkin, niin heti hormonitoiminta reagoi ja tulee näitä terveydellisiä haasteita, niin me ei niin kuin voida tavallaan terveyden näkökulmasta näitä kahta yksilöä esimerkiksi niin kuin käsitellä samalla tavalla, koska se, että ei me pelkän rasvaprosenttinumeron perusteella voida ketään ottaa pois maajoukkuetoiminnasta, vaikka hänen terveydentilansa on ihan kunnossa, jos ei todeta mitään ongelmia syömiskäyttäytymisen muuta tähän ilmiöön liittyvää. Et jos hänellä on kaikki kunnossa ja hän vaan niin kuin fysiologisesti elimistöltään on sellainen, että hän pärjää sillä matalammalla rasvaprosentilla, niin siinä ei ole ongelmaa. Mutta sitten voi olla yksilö, jolla on useita prosenttiyksikköjä, vaikka 10 prosenttiyksikköä korkeampi rasvaprosentti, ja jos se on laskenut sieltä omasta normaalista pari yksikköä ja sitten aiheutuu näitä ongelmia, niin hänellä taas ei ole kaikki kunnossa. Tämän takia niin kuin vertailu on tosi hankalaa. Ja tietyllä tapaa sitten kun puhutaan huippu-urheilusta, niin kyllähän nämä tällaiset poikkeusyksilöt on tietyllä tapaa, onhan nämä myös lahjakkuustekijöitä niin kuin sitä urheilua ajatellen, että he niin kuin sitten myös näiltä tekijöiltä niin pystyvät terveenä urheilemaan sitten niin että ominaisuudet muutkin tukee sitä urheilua. Joo, ehkä ylipäätään itse toivoisin, kun on paljon tätä käytännön työtä urheilijoiden ja valmentajien kanssa tehnyt ja näitä ongelmia nähnyt aika paljon, niin jotenkin toivoisin, että päästäisiin pois siitä paino- ja kehokeskeisestä ajattelusta tähän liittyen. Eli monesti me havaitaan ongelmia, just niin kuin sanottua tässä, niin siinä kohtaa, jos paino muuttuu tai rasvaprosentti muuttuu, mutta näihin matala energiansaatavuuden ongelmiin ei välttämättä lainkaan liity painon tai kehon koostumuksen muutokset. Ja on aika tyypillistä, me ajatellaan, että syömiskäyttäytymisen ongelmia tai energiavajetta esiintyy juuri nuorilla hoikilla tytöillä, mutta näinhän se ei todellakaan pelkästään ole. Eli meillä on kaikissa ikäryhmissä, kaikilla sukupuolilla ja kaiken kokoisilla urheilijoilla voi esiintyä matalaa energiansaatavuutta ja siihen on aina syytä reagoida, oli kehon paino tai kehon koostumus mikä hyvänsä. Tämä on minusta hirveän tärkeä asia tässä jotenkin niin kuin käytännössä ja siihen tunnistamiseen liittyenkin alleviivata, että tämä ei ole mikään tietyn kokoisten tai painoisten urheilijoiden haaste, tämä energiavaje. Eli voisiko niin kuin tiivistää, että hyvin huolellinen yksilöllinen kokonaisarvio on aina niin kuin tarpeen, ja että hyviä välineitä on, mutta niitä pitää osata käyttää sitten tarkoituksenmukaisesti. Eli ilmiö on hyvin yleinen. Onko jotain, niin kuin, tai ajattelitko vaikka Laura siten, että kun ilmiö on yleinen, niin olisi jotenkin niin kuin rutiininomaisesti perusteltua tarkastella urheilijan ravitsemusta ja kokonaisuutta, vaikka esimerkiksi pistotarkastuksen aina silloin ja tällä? Mä sanoisin, että jos puhutaan vaikka huippu-urheilusta nyt ensin, niin aina kun kuormitus jostain syystä muuttuu, niin olisi syytä jollain tasolla tarkastella. Aina sen ei tarvitse olla mikään pitkä ja syvällinen interventio asiantuntijan kanssa. Mutta ainakin arvioida sitä, että onko tässä kohtaa syytä syömisellä reagoida siihen kuormituksen muutokseen. Ja jos ei ole huippuvaiheessa vielä kertaakaan ravitsemusasiantuntijan kanssa töitä tehnyt, niin kyllä mä sitä lämpimästi suosittelen, jotta näihin ongelmiin voidaan ikään kuin ajoissa reagoida tai arvioida sen niin kuin riskiä ja sen realisoitumista. Laji on tietenkin yksi myös tämmöinen riskitekijä, että mä sanoisin, että niissä lajeissa, joissa harjoitellaan paljon ja harjoittelu on runsaasti energiaa kuluttava, kestävyys, palloilulajit tyypillisesti on tällaisia, niin niissä se otettaisiin ihan rutiiniksi, että arvioidaan sitä energiansaantia suhteessa siihen kuormitukseen säännöllisesti, varsinkin siellä huippuvaiheessa, mutta jo näillä nuorilla, joilla harjoitusmäärä nousee siinä viimeistään toiselle asteelle tultaessa aika radikaalisti usein. Eli aina tämmöiset nivelvaiheet olisi vähintäänkin sellaisia, missä tämä arviointia pitäisi tehdä. Kyllä. Entä sitten semmoista lajit, jossa ulkonäöllä painolla on merkitystä, niin varmaan yhtä lailla myös perusteltua tarkastella siellä? Niin, kyllähän tutkimukset antaa osviittaa esimerkiksi siitä, että painoherkissä lajeissa, painoluokkalajeissa ja sitten tämmöisissä niin kuin
painovoimaa vastaan tehtävissä lajeissa, niin kuin hyppylajeissa esimerkiksi, niin tämmöiset tietynlaiset syömiskäyttäytymisen haasteet on yleisempiä. Sama koskee kestävyyslajeja, joissa osassa kevyestä kehosta voi olla huippuvaiheessa jonkinasteista hyötyä. Kyllä tietenkin ainakin soisin, että lajiliittotasolla tämä riski huomioitaisiin ja mietittäisiin niitä keinoja, joilla urheilijaravitsemusta voidaan tukea. Niitä toimenpiteitä paljon onneksi jo tehdäänkin. Enkä toisaalta rajoittaisi ravitsemuksen tarkastelua vaan niihin lajeihin, joissa me ollaan tunnistettu tutkimusten perusteella ilmeisiä riskejä syömiskäyttäytymisen haasteille. Näitähän esiintyy kaikissa lajeissa ihan yhtä lailla. Enimmän mä lähtisin ehkä liikkeelle siitä yksilöstä ja jotenkin siitä kuormituksesta, sen muutoksista ja yksilön valmiuksista toteuttaa sitä riittävää ravitsemusta, koska niin kuin sanoin, niin se ei ole aina helppoa myöskään. Se tulee monille yllätyksenä, että kuinka paljon sitä energiaa todella tarvitaan kovina treenipäivinä varsinkin. No onko teidän mielestä niin kuin ilmiö muuttumassa niin kuin yleisemmäksi, eli onko tilanne pahenemassa tai onko meillä keinoja vaikuttaa tähän? Ja jos on, niin miten siihen pitäisi pyrkiä vaikuttamaan, että tästä ainakin tilannetta pystyttäisiin muuttamaan paremmaksi? Niin, kyllä ainakin osataan tunnistaa tänä päivänä paremmin. Se olisi mun sellainen niin kuin ensimmäinen ajatus, että just ollaan päästy vähän eteenpäin siitä, että kun paino muuttuu, niin reagoidaan ajattelusta. Eli reagoidaan mielellään jo aikaisemmin ja tiedetään, että tulee reagoida aikaisemmin. Et se on ainakin sellainen edistysaskel, joka on tapahtunut ja silloinhan ihan niin kuin toivottavakin lopputulos on tietysti se, että näitä tunnistetaan enemmän ja omalle vastaanotolle ja varmaan Mirankin vastaanotolle näitä tapauksia päätyy entistä enemmän, mutta totta kai se ihannetilanne olisi se, että me saataisiin ennaltaehkäistyä näitä. Kyllä oma semmoinen niin kuin tuntuma on, että tavallaan sellainen niin kuin tietynlainen kulttuuri, joka ohjaa tällaisen niin kuin tavallaan retsin suuntaan nimenomaan sitä kautta, että urheilijoita ikään kuin painostetaan pudottamaan painoa tai annetaan ymmärtää, että olisi parempi pudottaa painoa. Valitettavan usein edelleen urheilijat näihin kommentteihin törmää ja tavallaan niin kuin sehän automaattisesti sitten johtaa sellaiseen toimintaan, että urheilija kokee, että häneltä odotetaan sitä painonlaskua ja mikä on urheilijan keino siihen, kun hän yksin tämmöiseen tilanteeseen joutuu, niin on se, että syö vähemmän. Ja tavallaan niin kuin siinä mielessä se on tosi iso sellainen niin kuin kulttuurinen asia, miten me niin kuin puhutaan, miten me kommentoidaan urheilijoiden painoa ja kehoa ja oma toive ja semmoinen tuntuma on, että näitä riskejä aletaan paremmin ymmärtää ja sitä kautta niin kun tämä tunnistaminen ja tiedostetaan, mitä riskejä siihen liittyy. Mutta tietysti sitten tavallaan se, että kun tunnistetaan paremmin, niin saattaa näyttäytyä, että näitä on nyt niin kuin enemmän. En sanoisi, mä luulen, että tätä on ollut valtavan paljon todella pitkään, mutta moni urheilija on jäänyt ilman apua asian kanssa yksin ja monen urheilijan urakin on varmasti niin kuin tähän ilmiöön liittyviin asioihin päättynyt turhan varhain. Kyllä pakko aina nostaa esille tähän liittyvässä keskustelussa myös nuoret ja sosiaalinen media, eli se kuvasto, johon siellä kuka tahansa meistä törmää, on, jos mietitään minkälaista niin kehon kuvaa sieltä esimerkiksi tarjotaan, niin se on aika yksipuoleista ja seurailee usein sitä ajan trendiä, kun sitten taas jos miettii urheilijoita, niin heillä voi olla hyvin monenlaisia kehoja, joilla menestyy. Semmoinen aika tyypillinen lause, jota mä kuulen, kun urheilijoiden kanssa käyn keskustelua ja puhutaan siitä syömisestä, niin on se, että haluan näyttää urheilijalta. Ja sitten kuitenkin tiedetään, että
meillä on monenlaisia urheilijoita, että miltä se urheilija sitten näyttää. Nuoret monesti vertaa johonkin tiettyyn ihanteeseen, jota heille tarjoillaan just esimerkiksi sosiaalisen median alustoilla. Ja tätä ei voi olla liikaa korostamatta, että se kyllä vaikuttaa ja se näkyy hyvin paljon myös siellä nuorten syömiskäyttäytymisessä saakka. Ja nythän esimerkiksi, jos mietitään ihan syömishäiriödiagnooseja, niin korona-aikaanhan ne lisääntyi hyvin paljon ja yhdeksi tekijäksi siellä taustalla on epäilty just se lisääntynyttä sosiaalisen median käyttöä ja lisääntynyttä eristäytyneisyyttä ihan siitä niin kuin ihmiskontakteista, mitkä toisaalta tiedetään, että on sit riskitekijöitä. Ja tämä vertailuhan on tosi vaikeaa, koska siitä tavallaan niin kuin, ulkonäöstä et voi millään sitä sanoa, että kuka on terve ja kenellä on terveydellisiä haasteita. Tai kuka on suorituskykyinen. Kyllä, juurikin näin. Että tavallaan niin kuin usein törmää sit siihen, että esimerkiksi niin kuin, no vaikka tämä, että alkaa näyttää urheilijalta, kommentti on valitettavasti sellainen, mitä edelleen kuulee, että sitten tavallaan jos urheilija, jolla on siellä painon laskun taustalla esimerkiksi niin kuin syömishäiriökäyttäytymistä tai muuta, niin kun hän saa ikään kuin positiivista kehua liittyen siihen, niin se niin kuin ruokkii sitä sairautta. Sitten taas toisaalta, jos paino nousee, niin tavallaan se voi olla esimerkiksi osa sitä toipumisprosessia tämmöisessä RETS-tilanteessa, jolloin energiansaantia joudutaan lisäämään ja ennen kuin aineenvaihdunta lähtee paremmin käyntiin, ennen kuin elimistö taas starttaa, niin yleensä siihen liittyy painon nousua siihen alkuvaiheeseen. Niin tavallaan sitten, jos siinä vaiheessa saa jotain negatiivista kommenttia ulkopuolelta, niin se voi sitten niin kuin muodostua esteeksi sille toipumisprosessille ja niin edelleen. Että tavallaan itse kyllä siitä niin kuin ulkonäön ja kehon kommentoinnista pyrkisin niin kuin kokonaan eroon niin kuin kaikissa yhteyksissä ja tiedetään, että kotoa tullut malli, miten vanhemmat puhuu omista vartaloistaan, niin vaikuttaa lapsiin valtavasti ja samalla tavalla, miten valmentajat kommentoi itseään ja näin, niin myöskin niin kuin sen tyyppinen keskustelu, niin se ei millään lailla niin kuin, tue tätä toimintakulttuuria. Kyllä. Julkisuudessa on muutamia urheilijoita kertonutkin, että juuri silloin kun he oli henkisesti eniten pahoinvoivia, he ovat saaneet eniten kehua siitä ulkonäöstä, että he ovat voineet olla hoikkia, näyttänyt urheilijoita, mutta se, että miten he itse koki sen oman terveytensä, hyvinvointinsa, niin oli kaikkea muuta kuin sitä. Eli urheilunkin pitäisi vielä enemmän saada ujutettua sitä ja saada mukaan osaksi se painopuhe ja ruokarauha ja ylipäätään se, niin kuin, että ulkonäön arvostelu ei tietenkään ole sallittua ja muuta. Niin. No, entäs jos mietitään, että teille on tullut, molemmat teette paljon vastaanottotyötä ja toimitte urheilijoiden ja valmentajien kanssa, niin onko olemassa jotain semmoista tyypillistä tarinaa, että miten se vaikka kun urheilija tulee, niin mitä asioita sieltä nousee ensimmäisenä pinnalle, jotka voisi toimia vähän semmoisena helppona niin kuin tapana ehkä tunnistaa näitä asioita, että onko jotain yleisiä asioita, jotka nousee esille? Valitettavasti aika usein ne on niitä vammoja tai just pitkittyneitä sairastelukierteitä, joiden takia sitten ehkä valmentaja tai joku muu läheinen siinä tiimissä on ohjannut keskustelemaan ravitsemusasioista. Valitettavasti ne on monesti jo näitä vähän pidemmälle eskaloituneita tapauksia, joissa sitten vasta haetaan tukea, mutta sitten joskus ne löytyy ihan sitä kautta, että on ollut vähän vaikeaa vaikka koulussa ja on mietitty, miksi väsyttää usein ja jotenkin treeneissä ei ihan kulje tai on sitten pohdittu sitä, että minkä takia testitulokset ei parane ja tällaisissa tilanteissa, jos siellä on minkäännäköistä ravitsemuksen näkökulmaa, ei tarvitse välttämättä olla se asiantuntija aina siellä paikalla, mutta että vähän osaamista, ymmärrystä tästä aiheesta, niin siinä valmennustiimissä jo niin nämä usein saadaan paljon aikaisemmin esille ja pystytään lähteä arvioimaan. Että jotenkin lainausmerkeissä onneksi on myös ollut sellaisia tapauksia, missä ollaan tosi hyvissä ajoin saatu kiinni ja pystytty ennaltaehkäisemään niinkin päin, että katsotaan vaikka, että jahas kesällä tulee sitten paljon pelejä, että 1 peli per viikko, eli kuormitus vaikka kasvaa selkeästi verrattuna aikaisempaan, kun kevät on toivottu vammasta.
niin pystytään jo ennalta keskustelemaan siitä, että näillä ja näillä tekijöillä sitten nostat riittävästi energiansaantia, jotta siellä vältytään siltä pitkittyneeltä energiavajeelta, joka voi olla niin maltillista, että sitä ei siinä kesän korvalla huomaakaan, vaan vasta sitten syksymällä tai myöhemmin, kun alkaa huomaamaan, että siellä on esimerkiksi palautumisen haasteet. Että noi voi olla ehkä niitä reittejä, mutta monenlaisia tulee ja varmaan lääkärille tulee sitten vielä eskaloituneempia tapauksia. Joo, varmaan niin kuin ajattelen, että tässä on ikään kuin hyvä ja sitten vähän huono niin kuin tapa, millä nämä tunnistetaan. Että just tämä, mitä Laura sanoi, että kyllä urheilija niin kuin älyttömän paljon hyötyy siitä, jos hänellä on sellainen niin kuin jonkinlainen pysyvä terveydenhuollon tiimi siinä arjessa mukana, ja joka ikään kuin, on siinä arjessa riippumatta, onko mitään ongelmia vai ei. Ja siellä jos on valistunut valmentaja tai vaikka valistunut fysioterapeutti tämän aiheen tiimoilta, niin saattaakin huomata, että hei, että tällä yksittäisellä pelaajalla alkaakin olla näitä niin kuin vaivoja, jotka niin kuin kuuluu tähän kokonaisuuteen. Et jos samalla pelaajalla alkaa esiintyä niitä vammoja, niitä infektiokierteitä, uniongelmia, niin edelleen. Tavallaan tämmöisiä niin kuin useampia ilmiöitä, jotka kuuluu tähän niin kuin REDS-ilmiöön, niin usein sitten niin kuin näissä on päästy nopeammin kiinni siihen, ennen kuin tulee semmoisia niin kuin tavallaan isompia pitkittyneempiä ongelmia. Että tavallaan se oma tiimi on tunnistanut sieltä haasteita. Sitten ne niin kuin hankalammat tilanteet ja se huonompi keino on sitten se, että urheilija hakee ikään kuin jokaiseen yksittäiseen ongelmaansa apua aina vähän eri paikasta. Että käydään yhdestä paikasta hakemassa apua niihin vammoihin, yhdestä paikasta niihin infektioihin, yhdestä paikasta niihin kuukautiskierrohäiriöihin ja yhdestä paikasta, että tavallaan että se niin kuin pirstoutuu se hoito, jolloin kenellekään ei muodostu kokonaiskuvaa siitä tilanteesta, jolloin on tosi hankala tunnistaa sitä taustasyytä siellä taustalla. Ei se lähtökohtaisesti ole lääkäreillä ensimmäisenä mielessä, että jos sä tuut toistuvien poskiontelotulehusten takia vaikka vastaanotolle, niin ei siellä niin kuin ensimmäisenä aleta sitä energian saatavuutta arvioimaan. Mutta sitten jos on joku oma lääkäri, jolle muodostuu kokonaiskuva, niin silloin tavallaan niihin taustasyihin päästään helpommin kiinni. Mutta että niin kuin molempia tapauksia tulee toistuvasti vastaan. Ja sillä lailla niin kuin semmoinen ehkä harmillisen yleinen tapaus on sitten sellainen, että sitten ikään kuin vasta kun ura joidenkin terveyshaasteiden takia loppuu ja ikään kuin pystytään vähän ulkopuolelta sitä tilannetta katsomaan ja aikaperspektiiviä on riittävästi, niin urheilija vasta siinä vaiheessa ikään kuin tunnistaa, että tämä itse asiassa alkoi mennä pieleen siinä vaiheessa, kun mä silloin 18 sarjan jälkeen lähdin vähän vähentää energiansaantia, että saisin vähän painoa pudotettua. Että tavallaan niin kuin sen tyyppisiä tarinoita on aika paljon. No, nyt on keskustelussa varmastikin tullut selville, että ilmiö on niin kuin yleinen ja sillä on isoja vaikutuksia. Ja meidän pitäisi varmastikin, niin kuin jos mietitään urheilua, niin olla ihan jossain muussa tilanteessa kuin se, että urheilija on jatkuvasti sairas tai vammautunut. Niin onko sitten, eikö tämä ole se syy, että minkä takia urheilijoiden pitäisi olla kiinnostunut siitä ja valmentajien ja lajien. Et urheilija, joka voi hyvin, on yleensä kuitenkin pitkällä tähtäimellä se, joka myös suoriutuu hyvin. Onko jotain semmoista loppuasiaa, mitä haluaisitte tuoda? Meillä on vielä tuossa vähän kuunneltavaa urheilijan lyhyt pätkä, mutta jotain sellaista, mitä haluaisitte tuoda tähän keskusteluun vielä. Vinkkejä ehkä kenen ottaa yhteyttä tai muuta. No, Mirakin tuossa esitteli niitä arvioita siitä, kuinka moni urheilija kärsii tai on arvioitu olevan niin kuin jollain tavalla tässä REDSin parissa, niin voisi ajatella, että jos näin moni naisurheilija esimerkiksi tästä haasteesta kärsii, niin kyllä varmaan aika monen suorituskyky paranee.
jos tätä lähdetään hoitamaan. Ja totta kai miesurheilijat yhtä lailla, vaikka meillä sieltä ei olekaan niin tarkasti tällä hetkellä dataa tästä tilanteesta. Mutta ilman muuta iso osa energiavajeen vaikutuksista heijastelee nimenomaan sen suorituskykypuolelle. Että nämä vammat ja sairastelut ja psyykkiset haasteet, mitä saattaa tulla, niin ne on monesti niitä tilanteita, missä me ollaan jo aika pitkälle edetty tässä energiavajeessa. Mutta jo aikaisemmin päästään kiinni siihen, että urheilijan suorituskyky paranee ja harjoitusvaste paranee ja palautuminen paranee. Eli me päästään kiinni juuri niihin asioihin, mitä monesti esimerkiksi huippuvaiheessa halutaankin viedä eteenpäin. Kyllähän monet lajiliitot ja seurat niin kuin ennaltaehkäisevästä terveydenhuollosta nykyään on tosi kiinnostuneita ja haluaa löytää sinne keinoja ja yhtenä esimerkkinä itse työskentelen paljon vaikka rasitusmurtuma-asioiden parissa ja me tietää, että rasitusmurtumat on yksi eniten terveyttä harjoituspäiviä urheilijoilta vievä vammatyyppi, koska ne paranee hitaasti ja uusii herkästi. Ja tutkimusten perusteella me tiedetään, että näillä energiavajeessa olevilla urheilijoilla rasitusmurtuman riski on 4-5 kertaa suurempi kuin riittävästi energiaa saavilla urheilijoilla. Ja meillä on paljon tämmöisiä esimerkkejä, konkreettisia esimerkkejä tavallaan, niin kuin, että mihin tämä energiavaje voi vaikuttaa, niin tavallaan tämä on kuitenkin niin kuin yksi tämmöinen aika niin kuin selkeä entiteetti, joka voi vaikuttaa tosi moniin asioihin, ja sen takia kyllä mä suosittelisin, että lajiliitoilla olisi kaikissa valmentajakoulutuksissa, materiaaleissa tästä koulutusta valmentajille, jotta valmentajat osaisivat tunnistaa tämän. Vanhemmille pitää asiasta puhua, koska se kulttuuri lähtee sieltä perheistä. Ja myös terveydenhuollon parissa meillä on vielä tosi paljon tavallaan tekemistä sen suhteen, että terveydenhuollon parissakin tunnistetaan tämä ilmiö. Mutta suunta on oikea ja hienoa, kun päästään tästä aiheesta esimerkiksi tämmöisissä yhteyksissä puhumaan. Mä haluaisin ehkä nostaa esille vielä sen, että usein kannattaa kiinnittää asiaan huomiota ennen kuin siitä muodostuu ongelma. Että me monesti näitä vähän tuodaan esille siinä valossa, että no katso sitä ravitsemusta sitten, jos näitä haasteita esiintyy. Moni, varsinkin nuori, tottuu siihen, että aina vähän väsyttää, jolloin sitä ei välttämättä huomata tai tunnisteta sinänsä ongelmaksi, vaan ajatella, että se kuuluu tähän elämään. Ja mun mielestä vaikka ei kokiskaan mitään haasteita, niin siihen ravitsemukseen kannattaa suunnata huomiota. Just tässä mielessä, että ennaltaehkäisevästi, mutta myös suorituskykyä tukevalla tavalla. Ja se on yksi osa sitä kokonaisvaltaista harjoittelua, mihin kuuluu se. No se on se vanha kunnon kehityksen kolmio, että ei me tavallaan siitä päästä tässäkään yhteydessä. Mutta jotenkin nähtäisiin tämä ei paitsi ongelmien korjaajana, vaan myös sen niin kuin hyvän tukijana siellä jokapäiväisessä arjessa. Joo, sinänsä siis, jos mietitään, niin sillä riittävällä syömisellä turvataan se hyvä suorituskyky ja hyvä palautuminen ja samalla ennaltaehkäistään niitä terveysriskejä, niin aika win-win tilanne. No näin voisi hyvin tiivistää ja kiitos tästä keskustelusta. Ja sinänsä ei huolta, jatketaan teeman parissa, otetaan vähän erilaisia tulokulmia tässä podcast-sarjassa, niin aiheen tiimoilta jatketaan ja kiitos tästä keskustelusta. Otetaan tähän loppuun vielä, tai kuunnellaan Mariuksen kokemuksia siitä, että hänkin on saanut ohjausta ravitsemuksen osalta ja tehnyt muutoksia ja minkälaisia havaintoja hänellä on. No silloin me puhuttiin vaikka ennen peli edeltävän päivänä olisi hyvä syödä tosi paljon pastaa ja kerätä sieltä sitä hiilihydraattia ja kerätä semmoiseen omalaiseen varastoon sitä, mutta silloin myös otettiin esiin esimerkiksi herkut, karkit, tämmöiset, niin se on myös hiilihydraattia, mutta se on vain erilaisessa muodossa. Se on sokerin muodossa, mutta silti se koettiin aika hyväksikin asiaksi. Sitten huomattiin, että seuraavana päivänä juostiin pelissä ihan erilaisia lukemia, mitä ei ollut aiemmin juostu. Ja sitten se, kun nähtiin niin kuin faktana, että siitä oli hyötyä, niin me jatkettiin sitten sen tekemistä. Niin, siinä oli Mariuksen mietteitä. Heräskö teillä ajatuksia? Niin, monestihan kun puhutaan näistä herkuista tai sattumista, karkeista esimerkiksi, niin
yhdistetään se vähän sellaiseen urheilijalle sopimattomaan ruokavalioon. Tämä on tämmöinen mielikuva, mikä monilla on, mutta toisaalta siinä on ihan juontakin siinä jutussa, mistä Marre puhuu, että sokeri on myös yhdenlainen hiilihydraatin lähde ja joskus urheilija voi tarvita hiilihydraattitankkausta myös sokerin muodossa, koska muussa muodossa se on tosi haastavaa saada sitä riittävästi. Esimerkiksi pelkkää pastaa syömällä, niin aika paljon sitä pastaa saisi syödä ja joissain tapauksissa, jos urheilijan energiankulutus on tosi suuri, niin itse asiassa otetaan sokeri apukeinoksi. Se voi tulla juoman muodossa, se voi tulla urheilujuomasta, se voi tulla ruokajuomasta. Jossain tapauksissa se voi tulla myös makeisista. Sitten mietitään tarkkaan, että missä kohtaa, mikä se ajoitus on, milloin niitä kannattaa sitten käyttää. Se ei ehkä ole niin yksioikoista, että karkilla aina juoksee pidempään tietenkään, vaan siellä tarvii olla se hyvä perusravitsemus myös tukena ja pohjana tälle. Yksilöllisyys myös. Ja yksilöllisyys myös, mikä toimii kenellekin, mikä on energian tarve, mutta ehkä tähän liittyy just tämä haaste syödä riittävästi, kun urheilijat saattaa vältellä niitä epäterveelliseksi miellettyjä ruoka-aineita ja silloin lopputuloksena voi olla liian niukka energiansaanti kaikkinensa. Joo, ja just tämä, että ymmärtää, että kyse on siitä kokonaisuudesta ja että silloin kun se tavallaan se perusravitsemus on kunnossa ja sitten on tilanne, jossa pitää saada lisättyä sitä energian saantia tai energian tarve lisääntyy tietyssä tilanteessa, niin se, että millä se lisä saadaan, niin siinä voidaan hyödyntää esimerkiksi näitä herkkuja ja karkkeja oikein hyvin niin tarkoituksenmukaisesti pienemmässä määrässä voi saada reilummin energiaa. Mutta sitten taas se, että siinä on ihan eri asiasta kyse kuin vaikka siinä, että jätetään päivän ruokia väliin ja korvataan niitä herkkuilla, niin se ei ole taas tarkoituksenmukaista ihan sitten taas kaiken muun vitamiinien ja hiveaineiden ja niin kuin ruokavalion koostumuksen kannalta, että just tämä, että ei sitten tehdä myöskään ylilyöntejä, koska näitä tavallaan juttujahan on ollut mediassa, että kisapäivinä vaikka sitten karkkeja syödään ja niin kuin sanottu, niin se voi olla täysin tarkoituksenmukaista, mutta sitä ei saa sitten niin kuin kääntää siihen, että se on niin kuin sillä korvataan se normaali ravitsemus, että aina pitää ymmärtää, mitä tehdään ja miksi. No tähän tuli hyviä nostoja loppuun. Yksilöllisyys ja kokonaisuus. Varmaan voidaan olla samaa mieltä, että näinhän se menee ja näin sen tulisi mennä. Kiitos Mira ja Laura arvokkaasta keskustelusta ja jatketaan sitten tulevissa podcasteissa tosiaan samaa asiaa hieman eri kulmasta. Kiitos.